Saatana. Se sai mut vii. Rupesin kattoo jo sun peliä, kun ajattelin, että joo, mä oon turvassa. Vittu! Vittu kun noin jammaa. Voi perkeleen mun... Ai saatana, en saanut kumpaakaan. Nyt kun... Oho! Teleportti. Mitä tuolla tosta? Snack! Ei. Kylppä nyt, siinä oot hyvä. Siellä. Arke! Voi vittu! Näillä puukoilla ei saa dominoida. Was it a long streak? Ei. Hyvä. Aivan paskoja kaikki. Ärsyttää. Joo, morjes Adidas 2K12 ollaan pelattu vitun monta kertaa ton saatanan Lutkan kanssa. Voi vittu, perkele vieköön. Yes, ei pörsö. Älä nyt, älä. Sinne mene. Hei, jumalauta. Ei vittu. Joo! Kiittyvätkö näistä leijoista? Nöy. Voi körpä. Muuta visärä. Vittu. Joo, monta teitä on siellä. Taksi, en saanut kuin vaan yhden, kun toi vitun autorei. Voi vittu. Älä muuta. Ei körpä. Vittu ne kaikki. En. Mä enää muista. Onko mä mitä? En mä muista. Älä vittu mene sinne ylös, Lutka. Mis meni? Jos! Seisoi! Hei, helvetti. Toi vitun Miksu Finlandi on vitun huono kämppä. 14:2, morjes mikä kämppä ja oikeesti. Ihan jäätävä. Tiesitkö, että suurimmat gangsterit pitää täällä virkapukua? Joo, et kuole.